Ja kameran takana AQ. Ahaa, se kuka sieltä tulee? Taavi. Taavi. Kuka Taavi on? Taavi on Eekan kaveri ja sit se on mun armeijakaverin poika. Se tuli tällä kertaa meidän videolle vierailevalla tähtenä, niin mä toimin vaan kuvausmiehenä tällä kertaa. Ja mitä meillä on tän kerran aiheena? 2X Bulldog-nuudelit. Tutut Bulldogin nuudelit, mutta tällä kertaa 2X Spicina. Ja Taavi aikoo maistaa myös näitä tulisia nuudeleita. Tykkäät sä Taavi tulisesta? Ai ihan joo. Jaha. Taavi muuten pelaa tuolla FCV:ssä jalkapalloa. Tuolla näkyy, sillä on jalkapallopaita päällä. Meidän pitää maistella nuudelit tänään ennen sen treenejä. Toivottavasti ei ole liian tulisia. Toisaalta tämä voisi olla hyvä, niin jätkä olisi sitten kentällä ihan tulessa tänään. Ei ole ihan liekeissä. Niin, liekeissä. Juuri näin. Mutta me tehdään vaan toinen näistä. Joo, me tehdään vaan yksi paketti, koska ei nyt ehkä jaksa syödä 2 paketillista kuitenkaan. Plus et ulko... Me varmaan otetaan yhtä paketillista, jos on 2, koska ne viimeiset siellä ei aika tulisia. Aivan. Syykö niitä kasassa? Mutta me ruvetaan nyt kokkaamaan, jotta päästään sitten maistelemaan. No niin, ja nyt meillä on täällä hurahtaneita keittiömestareita rupeamassa kokkailemaan tätä nuudeliateriaa. Niin laittakaa kattilaan vettä ja... Onks tää hyvän lämpöstä? Joo, se on ihan sopiva. Ei oo huono ollenkaan. Ai. Tulee vähän... Täällä on muuten sakset, Taavi, täällä. Sä voit leikata ton nuudelipaketin sitä auki. Oha varoo. Ai samanlaista. Ai ihan. No. Tällaiset koukut. Ei varmaan olekaan. Mä oon joutunut laittaa itse mutterinkin näihin saksiin. Kun Onko se... Joo. Joo, se on hyvä. Mä oon joutunut laittaa mutterin tähän, kun nää hajos nää. Leikatkaa nyt varovasti. Ei sormiin. Leikkaako ne? Leikkaa. Ei tarvinnut Fiskarsin saksia. Saanko mä kaataa? Mutta näin pitää laittaa tohon ensin. Otetaan sieltä ja katsotaan mitä se paketti sisältää. Voitais me ottaa kyllä lautanen. Paat toi tonne roskapyttyyn. Ootapas, täällä on lautanen. Täältä pesee. Tän meistä on näköjään vähän tylistä. Aiton kanaan mielestä. Niin joo. Eikö sillä kanalla on pommi? Miksi? En mä Onko se vissiin haluaa hakata meidät, koska se on niin tulista? Pommikana. Aika tutun näköistä nellinuudelipäätä. Tää on saman näköistä kuin se viime, paitsi että niin tätä on enemmän. Joo, ja tää on nyt varmaan sitä pahempaa soossia sitten. Veikkaisin. Tää on tulisin niistä. Onko? Joo, mä oon nähnyt 3X. No 3X on sitten seuraava tästä. Jos tää nyt ei ole vielä ihan hirveän paha. Mutta ei mitään, me laitetaan nyt taas levy päälle, ei vielä sinne. Laitetaan ensin vähän... Eikä levy ole täällä. Ei oo, ja laitetaan se muutenkin tohon noin. Sitä on vähän helpompi sekoitella tähän eteen. Sieltä tulee hurahtanut keittiömestari. Ihan noin paljon ei tarvi vettä, siitä voi laittaa aika paljon pois, ainakin puolet. Joo, nyt näyttää hyvältä. Noniin, ja ei muuta kuin... Eli Strömperi tulille. Se on tämä. Kumpi sen kanssa? Kutosella. Kutoselle joo. Ja sitten nää on tänne. Ei, kun sit vasta kun se kiehuu. Mutta siinä nyt taas aikaa menee, niin... Siinä nyt taas aikaa menee, niin ootellaanhan hetki. No niin, ja sillä aikaa kun nuudelivesi kiehuu, niin tähän väliin tulee kaupallisia tiedotteita. Meikäläinen ei ole nyt kerennyt tässä Eekon kanssa video tekemään, kun tässä on ollut jumalaton salityömaa menossa tuolla Seppälässä. Ja sinne on nyt Jyväskylän uutta PTV-kymiä rakenneltu kasaan ja sehän on siellä nyt valmiina, niin menkää reenaamaan. On hyvä paikka. Takaan. Ja terveisiä Tonille ja Iivarille. Ne on siellä työn touhussa. Ja meikäpoika työmies pitää lomaa tässä. Ja siellä alkaakin jo nuudelivesi kiehua. Pojat keittiöön! No niin, ja nyt meillä siellä vesi kiehuu. Höyry nousee siellä. En mä usko. Muullakin kuin kalkkuilla. Ei muuta kuin kansi vaan. Se voi laittaa tohon. Siihen vaan. En mä usko. Strömperikin oli aika tehokkaana tänään. Ota. Kumpi laittaa? No laittakaa sinne. Mä pelottaa. Ei sinne No mitään. sormet polaa. Mä voin laittaa. No niin, sinne vaan puottaa. Jaa, pitää varmaan antaa lusiikka taas, niin annetaan vähän lusiikkaa vähän perään. Täältä tulee lusiikka. Vähän tökiitte sinne, niin... No niin, Taavi saa sinne
töpätän nuudelit kiehuvaan veteen. Pannaan lautaselta loputkin, niin siitä hyvää tulee. Mitäs mausteita me pääkokki laitetaan tähän tänään? Kuka on pääkokki? Laitetaanko minä kaikki soosit? No kyllä me laitetaan. Totta kai me laitetaan. Koska... Onko se punaisen väri? Mitäs näitä ruvetaan pihistelemään? Pistetään sinne kaikki vaan. No voitko iskä laittaa? Sanoo Jaakko Kolmonen. Koska meidän sormet palaa. Pannaanpas tuosta vähän pienemmälle, niin tuo tuossa pouhua sen verran, että lähteekö se auki? Ei. Se on varmaan sitä bulldogin makua taas. Siinä on tossa toi viiva. Pitää vetää tälleen tästä yläreunasta. Vedäpäs siitä. Nää mä pidän kiinni. Tehdään yhteistyölle. No niin, siitähän se rupes pussi aukeamaan. On kyllä jäykkä tuote. Mulla on muuten sormet siinä soosissa. Kyllä mullakin. Joo, kannattaa varmaan pestä käsiä. Ei ehkä ruveta Maista sitten. sitä maistamaan. Pannaanhan soosit sinne. On kyllä. Tää on kyllä ihan tummaa. On kyllä raakan värinen. En mä tiedä, haluanko mä maistaa tätä. Mä maistan. Niin joo. Ai vittaa, Totta kai tätä maistetaan. Ja bulldogit lentää sinne. Anna mäkin pesee vähän mun käsiin. Mitä tää on? Mun sormet näyttää siltä, että niissä... Katsokaa miltä tää No, näyttää. nyt on kyllä sormet semmoset chiliöljyssä, että se täytyy vähän huuhtasta ehkä saippuan kanssa noita sormia. Tuleeko miltä tää näyttää? Pitäisköhän tätä vähän sekoittaa? Ai musta sormet palaa. Pannaanpas pienelle tauolle video, niin saadaan käsienpesu tuokio, että ei oo kohta chiliä silmässä. No niin, nyt on chiliöljyt pesty sormista, niin ruvetaan lisäämään muita mausteita. Laitetaan vähän fleikkiä. Fleikkiä. Mikähän tuo on tuo toinen paketti? Onko Taavilla jotain veikkausta? Mitä Mä oli ne on? vähän Oho, tästä juttu. Mitähän noi on? Ainakin siellä on jotain siemeniä ja Eikö se jotakin. Varo, se on vähän Onko se lusikka kuuma? Oliko kuuma? Ota pannulapaan. Ota pannulapaan. Oota mä annan. Kyllähän nyt keittiössä pannulapaani kuuluu olla. Sillä niin, käsi sinne. No niin, ei muuta kuin lusikasta kiinni ja pikkusen hämmennystä perään. Aika hyvän näköinen tuote on tulossa. Mutta tää on kyllä hyvä epäilykset. Nuo voidaan heittää tosta nuo loput bulldogit tonne mappiööhön. No niin, täällä ne meillä... jäi siihen kiinni siihen lusikkaan. No pikkusen. Ja ne kaikki fleikit jäi siihen kiinni. Ei se niin vakavaa. Kyllä sitä joutaa sillä uittelemaan. On niitä tuolla uimassa. Hyvän näköistä kokkaamista. Niinkö arvelette? Joo. No niin, antaa sen nyt siinä hetken aikaa porista ja... Sit mennään syömään. Kyllä. Ja sillä aikaa kun meillä täällä kiehuu kastike kokoon, niin me just tässä ruvettiin googlailemaan, niin bulldogilta löytyy joku 3X. 3X tulisuus vielä. Sekö maistetaan sitten seuraavaksi? Joo. No niin, ehdottomasti. Näin toimitaan. Itse kun olisi vielä 4. Täällä alkaa kohta olla valmista, vai mitä sanoo Taavi? Joo. Joo, samaa mieltä. No niin, pääkoki tossa ihmettelee muita juttuja pöydän ääressä, mutta mä näytän tässä välissä nyt tämmöistä kurmeja vinkkiä. Eli monihan vaan laittaa ne nuudelit siihen liemeen ja jättää sitä lientä, mutta tällä tavalla kun sitä vettä laitetaan keittovaiheessa mahdollisimman vähän ja keitetään tää tälleen kasaan, niin ne kaikki aromit ja maut mitä siinä on, niin ne keittyy kasaan ja nythän näissä nuudeleissa sitten on niinku kaikki maku vaan mikä on mahdollista. Eli yksikään X:n tulisuus ei häviä minnekään. Nyt nostetaan nämä nuudelit tästä jäähtymään ja sitten jatketaan. No niin, ja nyt meillä on nuudelit täällä valmiina pöydässä. Mitä mieltä jätkät? Mille näyttää tää kurmea ateria? Mikä on tuoksu? Tulinen. Onko tulinen? Tulinen. Mitä sanoo Taavi? Okei. Mutta nää nyt on aika pitkään niinku kuumia. Nää nuudelit, niin eihän näitä voi heti syödä, joten meillä on nyt semmonen pieni spesiaali. Ja Eeka näyttää, mikä se on. Suolasipsi haaste. Suolasipsi haaste. Maailman suolasin. Sipsi. Kyllä. Tätä maistetaan nyt tässä välissä, tai pojat maistaa, ennen kuin päästään noitten nuudeleitten kimppuun. Miten me avataan tää? No onko se jotain teippiä, tarraa? Millä se on kiinni? Hei on. Tossa. No niin, yhteistyötä jätkät. Sakset löytyy tuolta takakaapista, jos tarvii. Ahaa. No niin. Hyvin menee. Onneksi en ole leikannut kynsiä.
Se on totta. Jotain hyötyä siitä, että ei leikkaa kynsiä. Kyllä meidän pitää leikata jossain vaiheessa. Multa leikattiin kynsi Palokan terveysasemalla viime viikolla. No niin, mitä sieltä tippuu? Sieltä tippuu joku lappu. Ei kun nää on jotain. Onks tää tarra? Sieltä tuli joku tarra tai joku. Tää on tatuointi. Ei kun tää on tatuointi. Okei, mutta mäpäs näytän tätä pakettia vähän tohon kameraan ensin. Eli tää on joku tämmönen Ja mikä tää? virallinen tämmönen maailman suolasin sipsihaaste. Ei suositella, jos ottaa lapsia tai jos on robotti. Tai ilmeisesti toi kuvaa vauvaa tai jotain. Kuvaa vauvaa. Okei. Tänne se. Rest in peace ja hauta-arkun kuvaa. Ei lapsille, mutta me tehdään nyt poikkeus. Mutta ehkä me ei syö kokonaista sipsiä. Ei niin. Avaapa sitä pakettia vähän, niin katsotaan mitä se sisältää se paketti. Kato nyt, täällä on kumihanska. Kumihanska. Tää sitä tarvii tähän. Ahaa, no niin, ei muuta kuin kumihanska kouraan Mutta sitten. kun näitä on vaan yksi. Ei se mitään, ei sitä tarvii ottaakaan kuin yhteen käteen. Sä voit pidellä sitä sipsiä ja sitten siitä ojentaa Taaville myös sitä. Mä voin syöttää taavia, Kyllä. jos ei haittaa. Mä otan siitä hanskasta. Ottakaa hyvin vähän. Jaha, se löytyy tämmöisestä jonkunlaisesta muovipussista tää Miten tää saa auki? tuote. Oisko saksia? Onko siinä joku semmonen? Eiku on. No niin, löytyy repäisykohta. No niin, ja sieltä se sipsi löytyy. Miks tää on sininen? Muista sitten sipsiin kosketaan vaan niillä hanskoilla. No niin. Toi on näin iso. No ei sitä tarvi kokonaan syödä. Oho, mä koskin vahingossa. No ei kai se sun Mutta sormissa. miten mä saan katkaistua tuota? Ei sitä tarvi katkaista. Otat siitä pikkupalaa ja sitten tarjoat siitä myös aloita sä. Taaville pikkupalaa. Sä saat aloittaa. Taavi voi hakata sitten eri kulmasta. Aloita sen mä otan aika. No niin, Taavi maistaa siitä ensin. Vähän varovaisuuskolmio. Eikö se suolasta? Onko se suolasta? Mikä on arvosana, että mä sanon Onko pelaamaan? se suolasta? Onko se suolasta? Takaa löytyy, Suolasta. mutta ei nyt hirveän pahalle kuitenkaan näitä. Ilmeisesti maku ei ole huono. On. Ai on huono. Ja nyt lähti roskapöntölle. Taaville vissiin maistui tää suolasipsi. Jaha, paljon kannattaa arvosanoiksi. 5/5. Eeka roskapöntöllä pää. Paljon annat arvosanaksi. Paljon sä annat arvosanaksi tälle? Ei, 2/5 kuitenkin. Vaikka tommonen tilanne on tuolla. Ottaisitko Taavi tätä lisää? Ai joo. Syö vaikka kokonaan. Ei haittaa. No niin. No älä ota sitä paljalla käsillä. Eeka voi tarjota hanskalla hieman sille. Ottaa hanska itsellesi. Jaha. Joo, sulla kannattaa varmaan huuhtaista ehkä kädet ton sipsisynin jälkeen. Mutta tää on hauska video. Okei. No voisi ottaa siitä. Mä en usko, että siinä käy sormilla mitään, jos sitä pitää vähän sormilla siitä. Voinko mä tätä läpäpöitä? No voi sitä ottaa silläkin. Maistapas siitä vielä pieni pala. Jos se oli parempi se kulma kuin mitä Eeka söi. Mä en tiedä miksi tässä pitää näitä hanskoja käyttää. Koska ei kai se suola nyt silleen sormiin. No. Taaville selvästi maistuu tää. Ai on hyvä. Joo, pystyisikö syömään koko sipsi? No, on tää hyvä maku, mutta en mä tiedä, voi tulla vähän janoa. Niin. Eli on todella suolainen. Mut voin ottaa ehkä. Okei. Otatko sä koko sipsi? Ottaa se pienen palan vielä ottaa. Ota koko sipsi. Ei kannata koko sipsiä ehkä. No niin, ja siitä lähtee. Nyt tuli iso pala. Ei ilmeisesti ihan huono. No niin. Vielä 5/5, mutta mä sanon, että tosi tuli. Ei kun suolainen. Aivan. Näin varmaan tuli. No niin, jäähänpä oottelemaan nuudelin jäähtymistä. No, nuudelit nyt on vielä sen verran kuumia, että kyllähän meikäläinenkin tätä sipsiä sitten tästä maistaa. Missä se on? Tuolla se on tuolla Taavin paperissa vielä. Eli otetaanpa tästä pieni maistiainen. Ei se luulo, että se on niinku normit. 1/5. En syö enää koskaan.
No, me nyt luettiin ohjeet vielä tästä paketista, niin tänne idea vissi olisi se, että tää sipsi otetaan täältä ja no nyt sieltä tuli jotain sinistä. Mutta se sipsi otetaan kokonaisena, tungetaan suuhun ja sitten ota siitä paprika vähän sinistä jauhetta. Tungetaan suuhun ja sit pitäisi pystyä niinku minuutti olemaan juomatta. Mutta me kaikki otettiin vähän tästä ja meidän ei ainakaan tarvinnut juoda mitään. Mutta olisitteko te pystynyt olemaan koko sipsin syönnin jälkeen minuutin juomatta? En tiedä. Mä veikkaan, että Taavi olisi ehkä pystynyt, koska se tykkäsi tästä, mutta mä en olisi kyllä pystynyt vetämään koko sipsiä. Ja miten Eeka? Ei ilmeisesti. Mut se oli Ai, ihan hirveä ainoa makuinen. suolasta kyllä. No suolasta se oli. Mikä sieltä tuli sitä paketista muuta? Jonkunlaisen tarran. Ja sitten tatuointi. Se on semmonen varmaan mikä veen kanssa laitetaan. Joo. Joo. Mä haluaisin laittaa. No laitetaan se hieman myöhemmin. Mutta nyt itse asiaan. Tättärää. Nuudeli. Nuudelit. 2X spicy nuudelit. Eekalla meinaa ottaa tuskaa Taavio, jos ne aivan valmiina maistamaan. Kuumaa enää. Mä en tiedä, onko se kuumaa. Ottakaa testi ja kokeilkaa, Mä että oon nyt jo hiessä. mikä niin tilanne. Mä oon varmaan kohta vielä enemmän hiessä. Okei. mitä sanoo. Aina sairaan tulista. Onko? Kuumaa. Taavi otti siitä pienen maistiaisen vissiin jo. Vai ottiko? Mä nyt syön vaan näin. No siitä miten vaan parhaiten menee. Tulista. Onko tulista? On. Onko Saat todella? juomista. Saa ottaa. Jääkaapista löytyy maitoa. Sitten voi ottaa myös vettä. Mitä sanoo Eeka? Ei oo yhtään tulista. Ei yhtään tulista. Ei. Ei ilmekään värää. Otapa kunnon lapiollinen siitä. Aha, vähän. Meni kurkkuun. Okei. En mä tarvitse. Nyt on aikamoinen setti. Siinä jätkät vetää nuudelia. Nyt ilmeisesti jonkunlainen pieni. Ei oo yhtään tulista. Ei yhtään tulista. Ei. Mutta onko tää tulisempi kuin se edellinen? Ei. Pystyisikö kuitenkin 3X vetämään siis seuraavaksi? Pystyis helposti. Helposti. Ei se oo tulista. Mitä sanoo Taavi? Hyvä. No näkyy maistuva. Ei ole selvästikään Bulldogista kyllä haasteeksi tässä taloudessa. Ja nää on niinku ilmeisesti tulisia, mutta ei liian tulisia. Pystyisikö syömään ihan arkipäiväisesti? Joo. Pystyis. Mites noin makuu muuten arvosana? No kun ei oo oikein hyvää makua. Eikö ole hyvä maku? On. Tai on se ihan hyvä, mutta kun se ei maistu miltään. Okei, paljon Taavi antaa arvosanaksi? Taavi näköjään syö koko lautasellisen. 5/5. 5/5, mutta tulisuus 0/5. Tulisuus 0/5, makuu 5/5. Aha. Okei. Ja Taavi, tulisuusarvosana. Otit sä sitä juomista? Okei. Eli ilmeisesti ei ole liian tulinen. Ei. Eli kaikille, ketkä nyt jännittää, että nämä on mukamas liian tulisia, niin tässä on nyt 2 todistetta, että ei ne liian tulisia ole. Ja varmasti näissä kyllä on makua. Kyllä. Pitäisikö munkin maistaa niitä vähän? Maista. No mä maistan. Totta kai mä maistan. Sä maistat, mutta Ei muuta kuin otetaanpa tosta testiin. Täältä kameran takaakin hieman. Mä olen haarukka toi. Hieman. No ei se on niin Saanko just. mä mennä vessaan? Totta kai. Otetaanpa tosta tollanen pikkunen pyöräytys. Ja katsotaan täältä vähän miehen reaktio. No, täällä on sormetkin pyörii kameran edessä, mutta ei se on niin justi. No. No on tää tulinen, mutta Mitä sä jäppäät? Ei oo yhtään tulinen. no tulinen on, mutta ei tää nyt oo semmonen niinku liian tulinen. Kyllä näitä pystyy vetää ihan niinku pojatkin tossa, että tulisuus mielessä, niin 1/5. Maku on kyllä ihan hyvä. Ei oo huono. Menis jonkun kanan pihvin tai jonkun kanssa vallan mainiosti. Sanoisin. Mikäs kyllä tilanne? Ei oo yhtään tulista. Taavi haluaa lisää. Saako?
Saa ottaa siitä lisää, jos sille tuntuu. Ei oo yhtään tulista. Otat sä lisää. En mä halua, Okei. koska... Niin. Noniin. Vaikka ei oo yhtään tulista, niin ei Ei uppo. Anta kyllä vähän tulista. ei halua. Noniin. Selvä pyy. Mut nää alkaa olla nyt maisteltu. Tulee näistä Jan. Noniin. Jäi tossa äsken sanaa kesken. Mulla muuttuu vähän mielipide. Sana- Ei se vähän tulista. No niin, Taavi sanoi, että on vähän tulista. Eikan mielestä ei ole edelleen tulista. Pojat silti halus maitoa tässä välissä, niin jäi äsken video vähän kesken. Ei mulla ole maita. Eikö? Ei. Okei, no siinä tapauksessa. Mä vähän epäilen tätä. Ei oo. Mutta joo, nuudelit alkaa olla maisteltu. Ehkä niin oli kuitenkin vähän tulisia. Meikäläinen pärjää ihan hyvin. Taavi syö lisää, mutta ilmeisesti Maijon kanssa. Mites Eeka? Ei oo yhtään tulista. Ei edelleenkään yhtään tulista. No eikö kyllä oo. Noniin, tässä mielipide muuttuu vähän koko ajan. Mutta eiköhän tää video ala olemaan taputeltu. Mitä sanoo Eeka? Ai mihin? Että onko tää video pikkuhiljaa taputeltu? Ei vielä. Joo. Taavi jää tänne nyt syömään. Ja ruvetaan nauttimaan kesäpäivästä. Ei muuta kuin palataanpa seuraavalla videolla sitten. Heippa. Mitä Taavi oli sanomassa vielä? Niin, että mä tuon ehkä siihen toiseen nuudeliin. No ei muuta kuin ehdottomasti tervetuloa. Se on mukavaa, kun saadaan vierailevia tähtiä. Mutta heippa. Heippa!